Terve. Mun nimi on Juha Kaarela ja mä toimin koulutuspäällikkönä tällä kaukovainiolla ja tekniikan yksikössä. Mun vastuualueena on talonrakennuksen koulutus ja sitten nämä puualan koulutukset. Mun tiimissä on tämän lisäksi myöskin sitten viestinnän ja vuorovaikutuksen opettajat. Mun mielestä hyvään työhyvinvointiin kuuluu se, että meillä on turvalliset ja toimivat työolosuhteet. Näin päästään sitten terveenä myöskin kotiin. Tärkeä osa työhyvinvointia on hyvä työilmapiiri. Esimiehen täytyy olla vuorovaikutuksessa tiimin jäsenten kanssa. Esimiehen täytyy antaa palautetta ja täytyy olla myöskin valmis ottaa itse palautetta vastaan, sekä hyvistä että huonoista asioista. Tärkeä juttu on myöskin sellainen positiivinen ilmapiiri. Yhdessä kuitenkin ratkaistaan kaikki haasteet ja sitä kautta selvitään kaikista muutostilanteista myös eteenpäin. Esimies voi vaikuttaa alaistensa työhyvinvointiin luomalla luottamuksen ilmapiiri. Luottamuksen ilmapiiri voi syntyä esimerkiksi siitä, että alainen saa tehdä työnsä itsenäisesti ja saa kehittää työtään haluamansa suuntaan mahdollisuuksien rajoissa. Esimies voi vaikuttaa alaistensa työhyvinvointiin myös sillä, että on helposti lähestyttävä ja että hänen kanssaan voi mennä keskustelemaan asiasta kuin asiasta arjen tiimellyksessä. Työhyvinvoinnin kannalta on myös tärkeää, että ei keskitytä pikkuasioihin, vaan olennaisuuksiin. Työhyvinvoinnissa vastuu on meillä jokaisella. Hyvinvoivat yksilöt luovat toimivan ja hyvinvoivan työyhteisön. Itse aion lisätä liikunnan määrää ja harrastaa enemmän esimerkiksi työmatkapyöräilyä. Se onkin oiva tapa lisätä hyötyliikuntaa.